Samsung ei ortoksista huolimatta esitellyt Barcelonan mobiilimessulla yhtäkään uutta älypuhelinta. Sen sijaan se pyrki keskittämään yleisön huomion uuteen tablet-laitteeseen. Samsung Galaxy Tab S3 on korealaisyhtiön yritys vallata osuuksia Applen hallitsemilla tablet-markkinoilla. Uskotteko te edelleen tabletteihin? Kyllä me uskotaan tabletteihin. Tabletten markkinahan on mennyt jonkun verran alaspäin, mutta samaan aikaan kuitenkin se premium-tablet-markkina on ihan hyvässä iskussa ja niitä edelleen ostetaan. Eli nämä premium-tabletit yleensä niin on sellaisia vähän vaativammille asiakkaille, jotka haluaa tehdä myös töitä niillä. Meillä on esimerkiksi Tab S3:ssa nyt AKG:n kanssa tehty nämä 4 eri kaiutinta ja tällä S Pen kynällä pystyy tosi paljon enemmän luomaan sitten taas. Että se on niin yleisön pyynnöstä tuotu takaisin tämä kynä. Runsaan 400 gramman painoisessa laitteessa on 9,7-tuumainen näyttö ja 4 gigatavua keskusmuistia. Se toimii uusimmalla Android Nougat käyttöjärjestelmällä. Markkinoilta vedetyn Galaxy Note 7 tavoin uutuustabletissa on S Pen kosketuskynä, jolla voi tehdä merkintöjä PDF-asiakirjoihin ja kaapata GIF-animaatioita suoraan videoista. Läheisellä Sonyn osastolla suurin huomio keskittyy Xperia Touch-projektoriin, jota esiteltiin jo viime vuoden messuilla, mutta joka tulee nyt kaiken kansan saataville. Kyseessä ei ole mikä tahansa projektori, sillä Android-käyttöjärjestelmällä toimiva Touch heijastaa 23-tuumaisen kosketusnäytön mille tahansa pinnalle, kuten esimerkiksi keittiön pöydälle. Heijastusnäytöltä voi selata kalenteria, säätietoja, muistiinpanoja tai keskustella kaverin kanssa Skypessä. Tarjolla on lisäksi laaja valikoima sovelluksia ja pelejä, jotka ladataan Google Play-sovelluskaupasta. Laitteen voi ohjelmoida tunnistamaan käyttöjä tämän tullessa huoneeseen ja heijastamaan esimerkiksi muistilapun tai kellonajan seinälle. Touchia komennetaan erilaisilla käsieleillä, jotka välittyvät laitteelle infrapunasensorien ja kameran välityksellä. Sonyn osastolla oli esillä myös japanilaisyhtiön vastine puheentunnistuksella toimivalle Amazonin Echo-virtuaalipalvelijalle. Sympaattisen näköisellä agentilla ohjataan kodin älylaitteita kuten televisiota, kaiuttimia tai mobiililaitteita Sonyn kehittämällä puheentunnistustekniikalla. Prototyypin asteella olevan laitteen myyntiintulosta Sony ei ole kertonut vielä mitään. Kuumin älykellotrendi on jo kääntynyt laskuun, mutta toki täältä Barcelonan mobiilimessulta löytyy niitä tänäkin vuonna. Yksi kiinnostavimmista löytyy täältä Huaweiin osastolta. 2 vuotta sitten Barcelonassa kohdistiin älykelloista, joista odotettiin seuraavaa valtaisaa hittiä älypuhelinten rinnalle. Toisin kuitenkin kävi, sillä ainakaan vielä älykellot eivät ole onnistuneet vakuuttamaan kuluttajia. Sen sijaan älypuhelinten lisälaiten markkinoilla älykellot ovat vakiinnuttaneet paikkansa. Huaweiin ensimmäinen Android-älykellomalli keräsi kehuja kauniista muotoilustaan. Barcelonassa julkistettu seuraaja on vielä asteen tyylikkäämpi ja tuo mukanaan sporttiversion. Saataville tulee myös 4G-mobiiliyhteyksiä tukeva kellomalli, jonka sisään sujautetaan SIM-kortti. Teknavin tietojen mukaan Huawei aikoo tuoda 4G-version myös Suomen markkinoille. Barcelonan mobiilimessut houkuttelevat vuosittain kymmeniä suomalaisyrityksiä esittelemään omia tuotteitaan. Sense of Intelligence on startup, jonka tuote kosiskelee uudesta teknologiasta kiinnostuneita koiranomistajia. Anaxeos on koiraan asennettava paikannuslaite, joka kertoo lemmikin sijainnin ja tarkkailee lisäksi sen tunnetiloja ja ruumiin toimintoja. Kyse on koirien älyvaatteista. Siellä on noin 4 kappaletta tällä hetkellä erinäköisiä sensoreita. Niistä oleva data lähetetään sitten IoT-simmin kautta pilveen ja se pilvessä sitten tehdään tämmöistä datalouhintaa ja se sitten lähetetään selkokielisenä sitten kuluttajan applikaatioon eli puhelimeen. Amerikkalainen FLIR esitteli osastollaan älypuhelimen asennettavaa lämpökameraa, jolla voi paikantaa vetävän ikkunan tai kuumeisen ihmisen. USB-liitännän kautta toimivalla lämpökameralla voi ottaa valokuvia tai videota, minkä lisäksi se näyttää reaaliaikaisesti halutun kohteen lämpötilan vaihteluväliin. Lopuksi vinkki niille, jotka haluavat lisäboostia kävelyynsä. Kenkään asennettavan Ruovalk-älynapin tarkoituksena on helpottaa halutun kävelytempon löytämistä. Nappi liitetään älypuhelimeen Bluetoothilla ja tämän jälkeen sovelluksesta valitaan haluttua tempoa noudattava musiikkikappale. Lue lisää Barcelonan mobiilimessujen annista Teknavin verkkosivuilta.